Mitä? No niin, ja tervetuloa Helen Goes Assassin's Creed Brotherhood-ohjelmaan. Luvassa seuraa taistelua, murhia ja pahoinpitelyä. No niin, siinä meidän Olkaapa hyvät ja nauttikaa. Yksi myrkytetty tyyppi vastaa 4 assassinia. Voitaisko... Ei voisi. No niin, seuraavaksi mä ammun ton tyypin, jos ei noin saa todettua. Sitten jos ootana kyllä. Millä sä ammut sen jousella vai? Jos pystyn. Taljajousta kehiin. Katsotaan, niin en mä usko. No niin, se kuoli siihen. Moi. No niin, ja tässähän on esimerkki siitä, miten ruumis ryöstetään. Eli viedään kaikki kamat taskuista. Se on niinku ryöstämistä. Niinku ryöstäis näin. Vedi siinä lääkkeitä, myrkkyä tuli ja taljajousen nuolia. Tää on Ja... ryöstämistä. No niin, otetaan siinä vähän sivullisiltakin Ja sitten- pääsymaksu, kun se- osallistuivat tähän brutaaliin tapahtumaan. Sitten taklataan, sitten tämä otetaan vähän tähän näin. Luvassa sitten vähän turpiin lyödään, vetoa, noin. lyödään vähän Kyllä. noin. Ja katsotaanko siellä, niin siellä on noustu. Oh. Hymyilepäs vähän kaveraa. Ai eikö naureta? No ei kai se nauretakaan, kun tulee dunkkuun koko ajan. Ja nyt sitten profits. Niin, minua on kyllä naurattaa. Niin, mutta minähän olen kuvaaja. No niin, seuraavaksi tapotellaan keihäällä, niinkö? Ei muuten niin, mitäs tällä niinku... No niin, tapikasta tyyppi. Ei voiskaan. Tähtää sotilasta ja pitää 4 pohjassa, niin sillä voi heittää sotilasta keihäällä. Mut mä en tajua, miten sitten heitetään niinku kaikkia niitä sotilaita sillä niinku veitsillä. Mut miten se tehdään? Pitää 4 pohjassa. Teetään monta veistä yhtä aikaa. Okei, koitetaan tätä testiä. Jostain tässä sprinttiä ja No, siellä on näköjään sotilaita lähellä. sotilaskunta. Juu, siellä on 2. Nyt pidät 4 pohjassa, kun valitset veitset. 4 pohjassa. Nyt päästät. Tää monta veistä yhtä aikaa. 3 kaatui. 4 kaatui. No niin, sitten Olkaapa hyvät. Otetaanpas tää. Seuraava. Noin, 3 kaatui. Ja 1. 4 kaatui. Hyvät ystävät, tässä oli meidän hyvän yön toivotukset teille. Mikä hyvää yötä.